Hyvää huomenta. Tää... No niin, älä nyt... Mitä? Kello on 7. Meidän pitää lähteä kohta radalle, kun ei me ole tää ruokaa, pitää käydä kaupassa. Kiva on oikeesti nukkuu tästä Topiaksen vieressä samassa hemmetin peetoalla, kun broili piereskelee koko yön. Älä nyt selitä. Mä heräsin aamuun semmoseen vitu öljynporauslauttaa äijän perseestä, et Joo. Vissiin ylhäälläkin nukuttiin hyvin ja... Joopa juu. Että teki mulle hötiä. Kohta lähetään. Oi, mikä sää. Blessaa. Nyt oltiin Lidlin ensimmäiset asiakkaat. Kello heti kun ovet avautuu, niin hyökää tää paista. Oi. On muuten aika nätit sixpackit. Oi. Paavo aika heitto. Mutta se oli vaan... Hyvä Pave! Yes. Goat! Harja. Tekeekö löllä asioita? Laittaako saareen? Ja samaa klippiä Topias toisella päällä. On hyvän näköinen skippaa. Mitä nää suomalaiset on? Oi. Tekeekö Topias? Ite ei tee. Missas? Löllä bulsaa. Pitäisikö böö? Älä skip. Oi vittu kun on pitkä. Arr. Läp. 3 unska meikään tasoihin. Ihan soliidi kierros. Sitten täällä on joku suonaroja. 7. Johtaa 4 kisaa. Vai 3? Juu. Sibyllä. Mut Toppele ei oikein onnistunut. Toi tilaus otti pelkän burgeri. Mutta tää on ihan hyvä mulle. Mä oon dietille. Outo rane. Täytyy rane, kun mulla ei niitä hyvä. Ei tuolla ei. Testataan tämmönen uusi nokko. Tuppablog. Ehkä niinku mauttomin mitä mä oikein juon. Sitä ei maistu yhtään mieltä. Ei niin, siis ihan vitun maullinen. Siis kyllä tää juo mieluummin kuin turpaa sitä. Kyllä tää pärinät saa. Onneksi ei ottanut. Miten vitus nää saa? Houli. Oi. Juu. Tavoitteet ensi kessillä. No kakkosväylä ainakin, että päästä siihen hyssäiseen puskaaseen 5 metrin päähän. Siitä suora heittäisiin mandoita. Se on mun tavoite. Ja pelata hyvin. Paremmin kuin viime kesä. Joo. Meikä lähtee tosta 2,5 minuutin päästä. Missä on varmaan ton mandon tossa. Tavoite pelaa 5 alle vaikka. Iisalle olisi kyllä aika hyvä tästä tuulesta. Tuulee ihan hemmetin paljon. Ja puttaa paremmin. Se on ainoastaan tavoite. Puttaa paremmin. Joo, vissiin tuollakin jengi tilttaa. Niin vittu tilttaa minäkin. Vittu pelaa elämänsä suonaria. Joku ihan... Oh my god, se missä on vittu linjaa putin puttia. Se ei osaa vittu heittää. Ja nyt toi laittoi tosta sisään. Jostain 2-5. Siis vittu, miten täältä pääsee pois? Kärsäkortti action. Kattokaa kärsäkorttista H-Forcesta. Kuulemma hyvää tekemistä. Meininki 5 päälle tästä pending. Piti olla rata, mikä pelaa -14, miksi mä pelasin 5 päälle?
Mä sekoisin, mutta ei näkynyt onneksi ihan niin pahasti tuloskortissa. Sä pelas loppujen lopuksi oikeesti aika hyvänkin. Niinku silleen tosi... Sä niinku se, et... sä selvisit. Mä selvisin mun sekoamisesta. Sulla olis voinut käydä ihan saatana. Joo, oli ihan vitun lähellä. Siinä vaiheessa. Sä tripla vikaa vähän. Taas niissä kameroissa. Katsotaan kenenkaan löllö pelaa huomenna. Ei ois vikas kortissa. Ei huono. Joo, pelattiin tosiaan oikeesti vittu 19 päälle 4 tänään tää rata. Mitä vittua nyt teet? Lopeta. Miten voi joka rata olla maksanut? Mulla ei ole rahaa. Meillä on Swish. Okei, pelataan tuo valkoinen. Viikko Disc Golf Baana. Mitä? Koska täällä ei ole pelattu tarpeeksi, niin otetaan nyt 8 rundi tähän 2 päin. Menee muuten ihan hiukka tässä järven reunassa koko ajan tää rata pelaa. Joo, ja meikä joutuu pelaamaan huomenna kärkikortissa, niin tää on nyt hyvä pressure. Kuvauskortis. Täällä, joo. Hienosti tää auto on päässyt niinku kuvauskorttiin edustamaan. Ei, kyllä. Hieno. Tänään oli hyvä. Juu. Juu, katsotaan pari heittoa sit. Minä ja Mr. Pat. Pääseekö saunaan? Laitatko sillä vaan suoraan, että pääseekö saunaan? Mr. Pat ja me, and Mr. Pieru ja Mr. Löl. 10 nölli. Laitetaan sun, mitä vittua mitään. Kusi enemmän. Laitetaan Paavalta velat pois. My teammate. Yes. Nää jos sentään mandomissi nyt. Melkein tuli velat. Totta vitut mä heitän foreen. Mä luulen, että mä osun tuohon kättiin. Mulla on kuitenkin Suomen tarkin fore. Aika kova statementti. Ei mitään huono statementti. Ei, oli paska. Hyväs. Hoidas Pave. Pave Maijanen meidät milli. Oli se parempi kuin sun? Joo, oli. Clutch moment. Kiitos. Kiitos. Jees, heti maahan. Ei ihan vittuakaan. Jos toi on sun mielestä vitun hyvä, niin... Se oli hyvä. Älä midari home. Ei oo vielä tullut jossain sitten mahdollista. Ajattelen, että ois kolme. Okei, Kingin pokipäkillä. 4. No ei mä yritin ATV. No ihme kun oot kärkikortissa, joo. Me alas. Ei mä etsin hakea. Yes! Ja vittu. No niille, että ei näy korjaaja. Ottaa sen minun ja heittääkö hauli? Näkyykö? 93 metriä! La! Ching! Ching! Harmi, et Lellö heitti vaan bullsaihin. Midari. No tää ratkotaan huomenna sit. Tasan 17. Pelataanko huomenna koko bongaus pari golfia tähän samaan metsiin? Kuulitteko? Mitä vittua? Ei tuu pizzeriaa vittu ilman kenkiä. Niikin vlogi, ei tiedä saaks kuvaa, mutta otti vitsi bissi. Käy se kuvaa vähän tää löllö syö. Joo, käytiin hakee pizzat tosta paikallisesta pizzerista. Siinä ollaan niinku intialaisittain vittu. Ei vaan haarukkaa, kun ei täällä oo. Kyllä. Katsotaan kuinka pahasti toi Toppe alkaa tässä ripuloimaan toi jälkeen. Onko kiva puhua tolleen? Mulla ei oo mitään suoristongelmia. Juu. Oho, noniin. Millainen toivotti sulla? Saisinko yhden ananaspalasen? No saat. Okei. GM Chat, huomen kärkikortti, videokortti. En pelaa. Ei sulla. Joudutko hakemaan moikkeen? 20 kertaa kun toi sanot. Moro. Hyi vittu. En suostu. Suihkuvan from Ahmed! From Temu. Kello on 6.55. Vittu kun otin siellä lauteet, niin saat. Vois vähän reissu. No niin. Ai.
Kaupassa käyty peli. Passionate! Nyt mä teen kaikkeni. En mä tiedä. Kerkeekö tossa niinku ottaa yhden putin? Joo, Powerade. Skinkka. Valio milkshake. Jaha, jättipä tonkin. Toi on tuolla joku vittu. Tää on niinku hyvän näköinen, mut vittu näistä kun likintiin ja lentääks ribbe. Joo, on löllö yks landa. Löötkö päärän miltä maistuu? Oi. Pedari. Meneekö torille? Vittu puu edes. No, siitä on hyvä lähteä rakentaa. Tekeekö lölle? Tekeekö paari? Ei. Jätti lyhyeks. Jäi muuten 4 testeri. Ai shakke. Välkommen på hit Tobias Jäckinen. Jättihanska. Se oli semmonen kisa. Jaettu kakkossia. Ois pitänyt mennä suidaroimaan vielä siinä 4 väylään, niin annoin sen vaan voittaa. Ei silloin väliä tää palkinto. Onko siinä 2 vai 3, niin ihan sama, koska ei saanut 1. Hemmetin 17 väylä. Missasin Mando. Ja otin tuplabokin siihen. Oli vielä sauma voittaa. Ei näin, Joonatan. No. Jäi vähän hampaakouluja, että on nälkää sit seuraavassa kisassa. Pelattaas vähän paremmin. No, nyt lähdetään sitten Raktabongaan. Pojat saapunut. Ikään köttbullar med muussa. 12 köttbullar med muussa. Tack så mycket. No mä heitän Rokilla. Bird. Oot valmis? Vaan Sandsvik Barets. Rokin Lille. Tää sen työ TikTok-kontsa. Rokil Milli. No ajattelin lähteä silleen liftaa enemmän. Tää on kyllä niinku... Tää on just ihan vitun pitkä, ota toinen. Ota äsken. 10 metriä. Nyt on käytiin ilmattua eikä korjaa. Päivän eka rotabongaus, joo. No. Juu. Saurinen testaa nussittuu pedari. Nussittuu pedari. Jätti hyvä. Juu, eteen. Ui. Nussittu pedari toimittaa. No en tiedä. Aina ihan kiva houli. Kiulus. Paljon tässä mittaa. Lyhyt. Juu, heitin 10, mutta Lauri ei kuvannu. No, ei se haittaa. Juuri teillä. No niin, Lellykkä, sano skorat. 5-5-3-0. Minä pelasin 5. Sä pelasit 5. Joo. Pelasin 3. No. Joo. Röbö discgolf-palko seuraa. Röbö! Ihan, se oli syöllä, nyt mä päin muualle. Millainen päivä? Hyvin vittu. Tää on vittu usein. Ei niinku mitään. Röbö. Ribo. Röbö. Ei mitään tällaisia pyyniä. I can't handle this kind of shape of disc golf, but I'm going first. As always. Ei vedä tohon vasempaan oksaa. Oikea oksa. Hetkinen. Jumalauta, mikä jätkä. Kannustin milliä sieltä väylää pitkin. Ei mauttaa. DJ Saarin. On kyllä vitsin pehmeä mies. En tarkoita nyt silleen vaan siis papsilut. Nyt oli hyvä snaperi. Vai menee kyllä pitkäksi. Toi on ilkeä mesta toi mettä. Lähdetään. Ei, joutsenet. Lähdetään houli.
Nyt tulee. Jos tää menee Birdille, niin mä menen Kaitsun tiimiin ensi kaudeksi. Terveistä Kaitsulle. Ei tarvii pelätä. Yes, Jontulle ei tiimikaveria. Ollaan Ultaanassa. Mut siis. On kyllä pirun hieno rata. Mut mä oon ihan kuollut. I'm so fucking dead. I don't wanna play anymore. Joku 18. No en tiedä. Liian monet rataa. Tähän 3 päivään. Jos se on ollut aura tän koko viikonlopun, niin nyt on tullut tussut esiin. Nyt on tullut ne piirteet. Ei pysty enää. Ei pysty. Sanoks joku niistä, että tää on helppo rata? Ja et vetää nyt tosta välistä. Aivan sairas. Joo, äsken oli semmonen 40 minuutin breikki tossa heittämisessä. Mutta nyt... pitää breikkejä vaan. Niin. Mutta nyt on kiva taas jatkaa. Syytä ei kerrota. Oi vittu. Tai jo saadaan uuden heiton. Manden niissä. Joo. On kiva pieriä siinä vieressä. Voidaan kuvata videoita. Tulla teetä tähän. Missä on? Kuka on rannappaamaan? Se ei siinä kohtaa voi enää Ei, se pieras silloin kun sä et ollut vielä rannappaa. Voidaan ottaa tuosta tilastosta. Niin, voidaan ottaa varrivuuteen. Et vitus saa uutta heittoa. Mitä helvettiä? Tota ei kyllä lasketa. Tohon en hyväksy. Hieno heitto kyllä, mutta ei auta. Jatkaa aikasta. Mä voin jatkaa tuolla, mutta se on paaripuhti. Sovitakseni. Joo. Sit se on niinku... Se kyllä hajoo. Tuo on niin ällö. Nyt on niin jälleen. Paskutaanko tää? Ei paljon vaan. Miks me ei paskuttais? Alkaa olla kyllä vähän väsynyt porukkaa tällä viidenotalla. Hienoa. Päivän mones rata, sitä 4. Mä lähdit ihan milliin. Roosendahl. Tuplamando. Ole sama, mä lähdetään holdin. Ei vitu vittu. Joo. Päivän 5. FD motafaka. Saatiin kyllä hyvä määrä ratoja. Jep. Hyvä päivä. Päivän 5. Hyvä olla elossa teidän kanssa. Hyvää päivää, Lamminen. Ei kyllä oo. Ei kyllä niinku koko reissulla ollut hyvä päivä Lamminen. Ei vitsi, oli lähellä hyvää heittoa. Oikeesti ihan yllättävän hyvä. Vittu laivasta lähtee ei ollut Nyt hyvä on pienistiä aika. Saa muuten ihan pikkuhillon neerokset tässä. Nyt se rupes naurattaa, kun lölle alkoi vastaan nopeampaa kiekkoa itselleen. Lähtemme tästä Ouli. Ei ottaa sen pöllityn pedari. Pöllön tyyppinen kiekko. Ei osaa heittää ansaa. No niin, mä heitän holdin. Tätä kuvaa ja... Grass out. Miten mä voin olla näin huono, kun mä nyt tällä vaan tipusti. Se on se ongelma just. Huonompaan suuntaan vaan. Itse ei osu mihinkään ja... Ahmed. Ai. Ahmed. Heitä puhelin. Älä pois. Mä heitä astia heitä. Älä pois. Maksi paska. Night combos, iltakompot. Ei oo kyllä niinku mitään käyttöä näistäkään oikeesti hajottaa. Kuvaaks niinku omaa tilausta? No kuvaan sua. Älä kuvaa mua, minimenu. Johon tonne päin. Seuraavalla. Vittu piirtein. Treenaa se. Otan. Tuleekin kalakershousu. Vedä sormista. Allah, Ahmed. Kiitos video.
Aina nyt poikittain. Original Plant Pathology. Mikä ei mennyt voi paremmin enää, kun sä löllät Plant. Voitte kiittää majoituksesta taas vaihteeksi. No, majoitus taas keskellä. Ei mitään. No niin, jees. Kuu paistaa ja hienot on näkymät. Oi oi. Hyvää huomenta. Kello on 5.15. Mikä herätys. Heräsin darrasta melkein. Mä nyt vittu. Kävi hieno tapahtuma, Löllö pääsee laivaan. Ja se on ihme. Tultiin buffetille, koska Toppe voitti kisas niin paljon rahaa. Niin. Maanantai. Arvois opiskella. Se oli nopea. On myös tänään illalla aika nopea. Sulla on nälkä. Mä ajattelin, joka ajalla sanoi, että laita kamera päälle, että sieltä tulee taas ihan jättiröpöä. Ei tärkeä. On vielä sormesta. Buffetti kyllä tuhoaa meikä. Äijä tuhoa buffetin. Ja tuohon noin viinitkin. Vetin muija paljon viinitkin tos ykkösen. Mitä? 4+2. Ei ne esittele. Esittele. Ja mä röllykkää. Juha käy. Guunatan, auratan, voitti Pingosta 10 euroa. Eija Risula, onnittelut Eija! Ei mitään. Näin, ole hyvä ja oikein paljon onnea. Sorry, Michael Monroe. I have stolen your boyfriend. Very romantic date on here at the Baltic Princess. Tasting some new energy drink. Kyllä maistuu. No niin, kotiin saavuttu tälläkin reissulta ja matkaa saatu pakettiin. Unohdin kuvata siis oikeastaan, koska mulla oli siis ihan jäätävä pääkipu ja vieläkin. Ja mistä se johtuu, ollut koko päivä. Viikon päästä lähdetään taas Jönköpingin A6. Otan sieltä pikku vlogia tälleen. Koska tää on ihan hauskaa, mä tykkään tehdä omaksi iloksi. Ja joo. Reissu meni hienosti ja niin. Ei muuta kuin palataan asiaan. Mop!